Okei. Mikäs sun nimi on? Lievosen Mirva. Tässä sä oot lähdössä tekee? Mä lähdin hyppäämään mun tandemhypyyn tuossa. Kohta mennään koneeseen. Okei. Kukas tämmösen on saanut houkuteltua? Voi helele, sen kun tietysti. Kai tää mun oma idea alun perin. Siis oma idea vielä? Niin, aattele. Koita nyt syyttää jotain edes. Heikki, sun vika. Okei. Okei. Pistetään varusteet päälle ja lähdetään koneelle. Pidetään hauskaa. Kyllä. No, fiiliksiä. Ei vielä jännitä. Miksi se jännitys on? Okei. Kyllä se kohta saadaan. Toivottavasti. No, laitetaan toinen vaihe päälle. Jep. Kohta mennään. Kohta mennään. Loistava vika. Tää. Mä kokeilen vaan kameraa, että tää ylipäätään toimii. Toimiks? Kyllä ainakin veiluttaa välillä. No niin. Tää on meidän hienoa koneettikin vielä. Tää oli siis viimeksi eri näköinen, mutta siinä maali. Mennään jo hyppäämään! Ihan kohta mennään! Heti! Älä viititkö nopeasti ohitekin? No niin, aalelkaa! Nautitaan vähän aikaa. Voit mä hymyillä. Nätisti! And that way, if a man hits you and you're hitting back, then it's gonna be a fight, no other fight. Well, don't you get it, you know that it's all gonna blow on your face. Do you think that's a good place? Nothing to be a good thing. Even if you're not the king. And remember this, there is always that make a face. But don't you know that you care? That you've seen there in your heart. Do you think you can make a new start? But kuulet maan. Don't you know that the peace on earth is to make us feel alright? Don't you know that fussing about it just won't keep you alive? Ihan mahtavaa! Me tultiin alas sieltä! Läppy siihen!
Onneksi olkoon. Kiitos, ihan huippua. Uudestaan. Okei. Pakataan ensin. Noniin, oot mä kiinnitän nää koukut tänne, niin... Nyt sä oot vapaa. Joo, voit nostaa ylös. Kiitos. Joo. Hyvä me. Kyllä. Hieno hyppy oli. Ei muuta kuin onneksi olkoon ensimmäistä hypystä. Kiitos. Jippii. Ihan mahtavaa. Löysää vähän jalkahiinoja. Aivan sairaan tylsää. Ihan typerä. Oi. Pikkusen teki mieli käydä tuolla pallon vieressä kääntymässä, mutta sitten mä ajattelin, kun tornio auki, niin varmaan tulee sanomista, jos käy siellä moikkailemaan. Varmaan haavelinko mä, kun mä katsoin siinä kun te avasitte, niin mä rupesin siikastaa palloa. Joo. Se on liian kaukana. Me oltais helposti käyty siellä vieressä ja tultu vielä takaisinkin 3 kertaa. Nee. Hei. Mennäänkö uudestaan? Mennään jo. Joko mennään? Käy vaan pakkaa varjot, niin lähdetään. Pienemmän. Joo. So gray. Inside me it's like a rainbow floating through my veins. Buying Mona Lisa, I don't even have to pay. It's a perfect day. It's cold outside, but warm inside. I can feel all the pieces connecting real tight. Oh man, it's a perfect day for me. I'm driving through it all. Old friends on my radio is flying me through layers of the sky, but I cannot fall. It's a perfect day.